ottaa sen tunteen vastaan ja normalisoi tilanteen. Ehkä kertoo, että huomaan, että sinusta tuntuu pahalta vastata näihin kysymyksiin. Itse ollaan rauhallisena, puhutaan vähän pehmeämmällä äänellä. Annetaan asiakkaalle ehkä tilaa hetken aikaa kerätä itseään ja miettiä niitä asioita ja sitten jatkaa sitä puhumista siinä vaiheessa, kun hän on valmis. Käyttänyt paljon nuoretten kanssa, kun olin töissä. Peitto on semmoinen hyvä, mikä se voi laittaa päälle. Se luo sitä turvaa. Hyvä viedä paperi, että se voi pyyhkiä kyyneleet. Ja se niin sanottu kehonkielikin kanssa on tärkeä siinä. Nimenomaan perustella. Ja jatkaa sitä perustelua. Minkä takia tämä kysymys kysytään? Minkä takia mä tämän tiedon haluan? Mihin mä tätä tietoa tarvitsen? Miten se auttaa mahdollisesti hänen jatkohoidossaan? Niin sen kun perustelee, niin vielä yksikään asiakas ei ole jättänyt vastaamatta näihin asioihin. Et tietysti kun tämä koko ihan alkuterveystarkastus alkaa, niin mä kerron aina, että tämä on tietenkin täysin luottamuksellista. Ja se, mitä sä kerrot, mulle jää tänne huoneeseen. Varmaan semmoisen kokemuksen ja ammatillisuuden lisääntymisen myötä itse oppii tuntemaan niitä omia rajoja ja tietää, missä kohtaa esimerkiksi ottaa vähän etäisyyttä, että nojautuu tuolissa vähän taaksepäin, että sä saat niin kuin fyysisen etäisyyden asiakkaaseen. Tai sitten keskeyttää esimerkiksi kokonaan sen tilanteen, että nyt kuulostaa tosi rankalta, että haeks mä meille vaikka vettä tyyppisesti. Tämmöisiä pieniä asioita saa sen hetken siinä poikki. Mun oma henkilökohtainen keino on aina, kun tulee tämmöinen ahdistava asiakaskohtaaminen, siinä kohtaa vedetään syvään henkeä, kun tunnustellaan jalkoja, niin kuin, että mun jalat on kiinni lattiassa. Ja sitten kun asiakaskohtaaminen päättyy, niin sitten mä kuuntelen Antti Tuiskua. Kyllähän sitten on muutama kerta käynyt niin, että vaan niin kuin itselläkin silmät kostuu. Mutta sitten mä oon ajatellut, että ei se haittaa. Sellainen tilanne, missä keskusteltiin siis nimenomaan näistä vaikeista tapahtumista, traumakokemuksista ja mä jotenkin siinä tilanteessa itse koko aika miettisin päässäni, että apua kuulostaa tosi kauhealta ja mitä ihmettä me tehdään ja enhän mä osaa tähän nyt yhtään mitään sanoa enkä tehdä. Ja istuin ja kuuntelin ja annoin sitä nenäliinaa siitä välillä ja sen päätteeksi asiakas sanoi mulle, että kiitos, sä oot maailman paras hoitaja. Ja sitten tulikin semmoinen, että okei, että se ehkä riitti, että mä istuin ja kuuntelin, että ei mun tarvinnutkaan tehdä mitään taikatemppuja. Pääasia jotenkin se ajatus olisi se, että se ihminen vaan jotenkin luottaisi suhun, koska se ideahan on se, että me halutaan mahdollisimman paljon auttaa ihmistä, eli mahdollisimman paljon tietoa häneltä.